Hyvin harvoissa Suomen sisämaan kirkoissa on kirkkolaivoja. Kirkkolaivahan on joko etukäteinen rukous siitä, että mitään ei tapahtuisi, tai sitten jälkikäteinen kiitos siitä, että jostakin on pelastuttu. Puhutaan siis votiivilaivoista. Ylöjärven kirkko sisämaan kirkkona on todella harvinainen. Täällä on kirkkolaiva. Vuonna 1994 Ylöjärven seurakuntaan perustettiin eräänlainen varustamo, joka teetti eräällä suomalaisella tunnetulla pienoismallirakentajalla tällaisen kirkkolaivan, jonka me tässä näemme. Se on itse asiassa Näsijärvellä aikanaan purjehtinut rahti Jaala nimeltään Rauha. Ja tuolla säädekirjassa lukee, että varustamon jäsenet voidaan paljastaa 50 vuoden kuluttua siitä, kun tämä laiva on seurakunnalle lahjoitettu. Se tarkoittaa, että vuonna 2054 me tiedämme, keitä varustamoon kuului.